Tervetuloa Loyalistikin videoblogin pariin. Mä oon Antti Pietilä ja tänään me puhutaan siitä, että mitä tehdään, kun sijoitus Googlessa on pudonnut, eli missä vika. Mulla on vieraana Jarno Vuorisalo, hakukoneoptimointityökalu, yrityksen toimitusjohtaja ja asiantuntija. Ja tämähän on niinku sellainen asia, joka meidän asiakkaille tulee aina välillä eteen ja sitten on huolissaan, no mitä nyt kävi, että tehtiinkö väärää sisältöä vai mistä on kysymys, ja usein niihin apu löytyy, mutta sä voit asiantuntijan lähteä purkaa tätä kysymystä, että miten tähän pulmaa otetaan. Hakukoneoptimointiyhtiön asiantuntija. Kyllä. Joo, mulle tulee ihan samanlaisia kysymyksiä paljon, että apua, mitä on tapahtunut, kun me ollaan oltu hyvillä sijoituksilla vaikka Googlessa jollain tärkeälläkin hakutermillä ja sitten pudotaan pois sieltä tai pudotaan vähän tai enemmänkin. Googlehan tekee aika paljon semmoista pientä heittelyä. Mutta jos nyt ajatellaan niitä syitä ihan ensimmäisenä, niin checklisti, onko meidän sivusto muuttunut, ollaanko me uudistettu sivusto. Siinä tyypillisesti tapahtuu, vaikka asiat tehtäisikin ihan oikein, niin tapahtuu hetkellisiä muutoksia huonompaan suuntaan, kun Google pikkusen arvioi sitä sivustoa. Jos asiat on tehty väärin, niin sitten me otetaan pudota tosi pitkäksi aikaa kauemmas kärjestä Google-tuloksissa, mutta ehkä me ei siihen tänään mennä sen syvemmälle, että mitä siellä. Mutta asiathan pitää tehdä aina oikein. Pitää tehdä osoitteen muutokset niin sanotusti Googlelle, jos sivustoa uudistetaan. Mä otan muutama esimerkki tästä niin kuin omista asiakkaista. Yksi iso sähköyhtiö, niin ne uusi webisaittinsa, ja niillä oli hetken aikaa saitti löytyi kahdesta osoitteesta, sekä www-alkuisena että ilman www-tä, eli toista niistä ei ollut ohjattu siihen toiseen, vaan se osui kahteen osoitteeseen. Ne katsoi Googlesta kokonaan. Ne katsoi monta sivua taaksepäin, eli käytännössä kokonaan. Ja heidän asiakashankinnalle se oli iso hitti, ja tämä oli ihan niin kuin, ei vaan ajateltu, kun IT kytki uutta verkkopalvelua pystyyn, että siellä meni vähän ohjauksessa, kun samalla siirryttiin sitten käyttämään www-alkuisen sijaan sitä peruspäätettä. Ja toinen on tämä niin kuin ihan tyypillinen verkkosivujen uusiminen, että siellä tehdään se virhe, että panna uusi saitti ulos ja sen sivurakenne on ihan täysin toinen kuin aikaisemmin ja on muutettu sitä kieltä paremmin sopimaksi asiakkaalle, mutta samaan aikaan tiputettu kaikki vanhat hakutermit copywriting-työssä pois, joka oli ehkä sen sisällön kannalta järkevää, mutta samaan aikaan tuhottiin se hakukoneen näkyvyys, kun kukaan ei muistanut mainita, että sekin pitäisi säilyttää. Tämä on tällaisia niin kuin virheitä, joita tulee aika usein, niitä kuvitellaan sitten, että ne liittyy johonkin blogijuttuun, jota on kirjoitettu tai johonkin muuhun. Mutta tai että Google ei tykkää meistä enää. Joo, kuvasit just hyvin tyypillisen virheen, eli ensimmäinen on se, että jos sivusto uudistetaan, niin silloin tekninen toteuttaja ei välttämättä ole ihan tämän päivän tasalla, eli silloin ei tehdä näitä osoitteen ohjauksia, tai saattaa olla sivusto kahdessa eri osoitteessa samaan aikaan. Tai tuolla usein se niin kuin tavallaan noissa kaikissa on se tavallaan jaettu vastuu, eli vastuu ei ollut itse asiassa kellään, jolloin siellä on ollut sekä firman omaa porukkaa, firma IT:tä, että toimittajan porukkaa, että jotain hosting provideri samaan aikaan sössimässä, joku alue on jäänyt vaan niin kuin, oikeastaan kenenkään vastuulle. Just näin. Vaatimusmäärittelyssähän nämä ehkä vielä tänäkin päivänä pitäisi aina kuvata. Ja toinen oli hirveän tärkeä se, että jos sisältörakennetta muutetaan, sitä saatetaan tehdä jopa niin kuin olemassa olevalle sivustolle joskus, niin silloin unohtuu niin sanotut 301-ohjaukset, mitkä on osoitteen muutoksia, missä kerrotaan Googlelle, että hei, tämä sisältö on olemassa kyllä vielä, mutta se sijaitsee nykyään ja asuu tämmöisessä osoitteessa. Ja nämä on ihan hirveän tärkeitä muistaa. Tietysti jos ajatellaan sitä, että miten tämmöisistä asioista voidaan saada kiinni, että monihan saa kiinni siitä, että katsellaan Googlesta, naputellaan sinne joku meidän hakusana ja huomataan, että hei, me ei ollakaan enää neljäntenä, mitä me oltiin aikaisemmin, vaan me ollaan siellä 36, niin kyllähän se on tärkeää tästä kokonaisuutta mitata jatkuvasti. Tässä nyt tietysti sillä tavalla on oma lehmä ojassa, että meidän kuutiotyökalulla sitä voi tehdä, eli laajakin kokonaisuuksia mitata, ja se pystyy kertomaan sulle, jos pudotusta tapahtuu sen kokonaisuuden osalta. Mutta sitten on tietysti huomioitava myös se, että mitenkä Google käyttäytyy. Eli me ollaan tätä mittausta tehty aika monta vuotta ja me ollaan kyllä huomattu hyvin se, että Google on vähän villilänsi. Googlehan etsii koko ajan auktoriteetteja näillä teemoilla, mitkä liittyy hakusanastoihin, ja se ei halua, että siellä on aina kaikki samat tulokset vuodesta toiseen siellä ihan kärkijoukoissa. Ja on huomattu, että Google saattaa hetkellisesti
vaihtaa, heittää kokonaan vaikka ympäri sen hakutuloslistauksen. Joo. Jos sä teet manuaalisesti tämmöistä hakusana löydettävyystutkimusta, eli käyt Googlessa ehkä kerran kuukaudessa katsomassa, niin saattaa olla, että sä osut just semmoisella hetkellä sinne, kun Google on tehnyt tämmöisen pienen häränpyllypyöräytyksen siellä. Ja sähän et saa sitä kiinni, jos se mittaaminen ei ole järjestelmällistä ja säännöllistä. Ja totta kai tällä tavalla Google pyrkii löytämään jatkuvasti mahdollisimman relevantteja vastauksia niihin kysymyksiin, mitä sille esitetään, eli niihin hakuihin. Ja koko ajan tulee kuitenkin uutta hyvää sisältöä. Tulee paljon huonoa, mutta tulee hyvääkin sisältöä. Mm. Ja tällä tavalla se pyrkii löytämään sen, että mitenkä ihmiset sitten klikkaa esimerkiksi näitä uusia tuloksia, viipyykö ne niillä sivuilla, niillä uusilla tuloksilla vähän pidempään kuin mitä niillä aikaisemmilla, jolloin saattaa muuttaa sitä auktoriteettijärjestystä. Tämähän on monimutkainen kaava, ei se ihan näin yksinkertaista ole, mitenkä mä sen nyt tässä selitän. Mutta ehkä me ymmärretään se kuitenkin näin yksinkertaisella mallilla. Mutta siis yksi sellainen, mikä minusta on tärkeä niin kun ihan ensimmäisenä tarkistaa, että mistä meillä se fiilis siihen hakusijoituksen putoamiseen on. Et jos siellä on toimitusjohtaja hakenut kotikoneella tulosjoukkoa ja edellisen kerran se on hakenut duunikoneella, niin Googlehan optimoi hakutuloksen selaimessa sulle, sun hakuhistorian perusteella, jos sulla on eri laite, jossa ei ole sama Google-tili, niin ne hakutulokset ei ole samoja. Jolla aina pitäisi tämä niin kuin vertailla tehdä inkognittomoodissakaan, voisiko sanoa, ei suuri yleisö saa inkognittomoodissa, mutta se on ikään kuin se keskiarvo, minkälaisen tulosjoukon jengi saa ennen kuin sitä on optimoitu jokaiselle. Ja tehdä siinä se tulos ja sen jälkeen miettiä, että hetkinen, että onko meillä muuttunut. Mutta sitten toinen asia on se, että jos se muuttuu, niin hyvin usein se syy ei ole se, mitä te olette tehnyt, vaan se on se, mitä kilpailija on tehnyt tai mitä on Google tehnyt. Ja sitä ei oikeastaan niin kuin pysty tietämään millään muulla kuin systemaattisella mittaamisella. Niin moni ei tule ajatelleeksi sitä, että tuolla maailmalla on aika paljon muitakin, jotka pyrkii sillä samalla hakusanastolla löytymään. Ja jotkut tekee joskus asioita vähän paremmin. Saattaa olla joku semmoinen teema, eli vaikka palveluvalikoima, mistä me ollaan puhuttu hyvin. Me ollaan auktoriteetteja, me löydetään hyvin Googlesta. Ja joku meidän kilpailija ei välttämättä ole tehnyt sille aiheelle hyvää sisältöä. Paitsi nyt ne on julkaisseet artikkelisarjan. Vähitellen nousseet sinne ja Google on katsonut, että hei, nämä on tehnyt vähän paremmin tämän homman kuin sinä, jolloin ne on nostaneet sen korkeammalle siellä Googlen tuloksissa. Eli tämähän on jatkuvaa kilpailua, se ei ole staattinen koskaan oikeastaan se Google-hakutulos. Taiteen sijoitus ei alun perinkään voi olla kauhean hyvä, tai sanotaan näin, että kilpailijan tehnyt, sillä on ollut teknisiä ongelmia, ja joku päivä se saa ne korjattua, ja sen jälkeen se nousee ylöspäin, kun se fiksaa ne muutaman teknisen ongelman, ja teidän sijoitus putoaa, että olette ihmeessään, kun ei ole tullut uutta sisältöä. No ei kilpailijatkaan tullut uutta sisältöä. Juu, ei, mutta ne on fiksannut ne tekniset ongelmat, jotka heillä saitilla oli, jonka takia te olette noussut korkeammalle, kun alun oikeasti tavalla heidän olisi pitänyt nousta korkeammalle. Kyllä. Voitaisiin ehkä summata sillä tavalla, että seurantaa pitää tehdä aktiivisesti ja järjestelmällisesti, oli se sitten manuaalista inkognitomoodissa tai puhtaalla selaimella tai sitten kuution tai jonkun vastaavan työkalun käyttämällä, mutta pitää huomioida myös se, että meidän pitää jatkuvasti myös tehdä töitä sen meidän oman löydettävyyden eteen, eli tuottaa sitä hyvää sisältöä. Jos me kirjoitetaan nyt joku artikkeli tai useampi artikkeli aiheesta X, niin se ei välttämättä ole kenenkään mielestä relevanttia enää 3 vuoden päästä. Eli meidän pitää uusia sitä oman sisällön tuotantoa ja sitä sisällön vaikuttavuutta koko ajan. Ja mittaamisessa on liian hidas mekanismi se, että meidän myynti on pudonnut, missä on vika. Joo. Et siis varsinkin B2B-puolella, kun myyntisyklit on pitkiä, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on ollut niin kuin kuukausia sitten alkanut ongelma. Ja silloin me ollaan usein aika kusessa siinä vaiheessa, ihan kun se on pudonnut. Mutta siinä oli hei kaikki tällä kertaa. Me tullaan Jarnon kanssa järjestämään webinaari 2018 alkupuolella, jos nyt käydään näistä ja muista B2B-yrityksen hakukoneoptimointiin tai hakukoneen löydettävyyteen liittyvistä asioista paljon syvällisemmin läpi. Tämän videon alta tai blogista löytyy linkki, josta voit esirekisteröityä webinaariin ja sitä kautta saat tiedon, että milloin webinaari on ja pääset varaamaan ensimmäistä joukossa paikat. Laittakaa hei kommentteihin ehdotuksia, mistä aiheesta haluatte ehkä webinaarissa kuulla, niin se helpottaa vähän meidän valmistautumista. Tosi hyvä. Ja meillä tulee vielä lisäepisodeja täällä YouTubessa, blogissa ja aikaisempia. Käy tsekkaa ne. Ja kiitos kun katsoit. Kiitos. Seuraavaan kertaan.